Sitten voitais vähän kattoo käsijarrua, kun sehän pomppas katsastuksesta tosta käsijarrusta, niin avataan sen verran. Otetaan rengas irti ja katsotaan, että miltä se näyttää. Että saisiko se pelkästään säätämällä vai pitää pistää osaa tilaukseen, niin siinä voi mennä hetki ennen kuin ne osat saa, niin kurkataan. Tukkasin jo auton valmiiksi ylös ja otetaan suojakku pois. Vähän lisää voimaa, niin eikö se sieltä tule. Tämän puolen kenkä on aika kulunut, mutta en mä nyt luulis nyt vielä menevän näillä. Tietysti jos ei ne riittävän lähellä tuu, niin ei ne tuu. Katsotaan vielä muuten toi rumpu. On sieltä pientä pykälää. Lähdetään vähän lähemmäs, niin kokeillaan, että saadaanko siihen yhtään pitoa. Säätöhän tapahtuu tuosta tähtimutterista. Tuolla takapuolella tossa on toi kolo, mistä pääsee siihen käsiksi. Eli tätä ei tarvii ottaa pois. Otetaan tässä kohtaa video, että tapahtuuko tuolla mitään. Ja niin kuin näkyy, että tähtiruuvi on pyöritetty jo noin paljon. Eikä vieläkään mitään tapahdu. Alkaako se nyt ottaa kiinni sitten? No ainakin tällaisen ottaa nyt jo eri tavalla kiinni. Ja tämähän oli se puoli, kun ei pitänyt yhtään, kun katsuri sitä polki. Useamman kierroksen mä sitä nyt väänsin sitten tiukemmalla. Lyödään vielä momenttiin. Ainakin se pitää tässä vaiheessa niin paljon, että ei lähde pyörimään. 140 newtonia mä siihen väänsin, en tiedä mikä on oikea. Laitetaan nyt vielä toi toinenkin puoli, kun kerran aloitin, niin jos se tuossa säätämisellä menisi. Ihan semmonen olo, että se on jopa onnistumisen mahdollisuus. Jotenkin se niinku aukesi helpommin. Aika samoin näköistä täälläkin on kuin toisella puolella. Sitten testiä.
sopiva alamäki, niin lyödään se neutraali silmään ja jarru pohjaa. Mitä tapahtuu? Auto lähtee valumaan vielä. Pitää tossa jyrkemmässä pysyä paikallaan, että se läpi menee. No enpä ehtinyt sitten tänäänkään valosa-aikaan tähän. Mä tunkkasin nyt molemmat takarenkaat ylös ja pistin pukit alle. Ja tässä on semmonen homma, mikä tuli mieleen. Olisi varmaan pitänyt aloittaa ihan tästä. Käsijarrua kun lähtee painamaan, niin sehän menee tonne ihan tulipeltiin asti. Se pelti on ainut mikä rajoittaa, että menisi vielä vähän pidemmällekin. Ja itse vaijerihan löytyy sitten täältä kuskin puolelle tossa. Eli siellä on perämurikka. Nyt tosta se pitäisi sitten kiristää. Kun mä sitä katsosin, niin eihän tässä ole enää kiristysvaroja. Tää on nyt niin kireellä kuin tämä saa. No niin, nyt mä löysin kohdan tuon verran kiristettynä. Mulla on se tilanne täällä renkailla, että molemmat ottaa kiinni, mutta vielä pyörii käsin. Ei se auta muuta kuin kiristää niitä nyt vielä sieltä tähtipyörästä. Tosta kolosta näkyy se tähtipyörä, mistä saa kiristettyä. Ja nyt mulla ei ole käsijarru päällä ja tämä kiristyy jo niin paljon, että vaivoin liikahtaa. Eli nyt sen verran takaisinpäin, että se lähtee liikkumaan taas vapaasti. Se ottaa sitä useammankin nykäyksen. Nyt se ottaa niinku hiukan kiinni edelleen. Sitä voisi ehkä ottaa vieläkin hiukan auki. Noniin, sehän auttaa. Nyt auto pysyy tuossa mäen jyrkimmässä kohdassa pelkästään käsijarrulla. Kyllä se tuossa jyrkät tarvii olla, että se on mahdollisuudet mennä läpi, mutta nyt päästään kalibroimaan sekin tietous. No niin, siinä käsijarru päällä seisoo tuoreen leiman saanut kämpperi.